MC Reachin studioon tuli Jarkko Pallasaho ja samalla käveli myöskin kirja sisään. Eli meillä on käsittelyssä tämmöinen kirja kuin Seizing the White Space, Business Model Innovation for Growth and Renewal, ja kirjoittajana Mark W. Johnson. Sinänsä, kun tästä kirjasta sovittiin, niin sopivasti tässä väliajalla, niin tämä kirja voitti International Book Awardsin viime viikolla, siis toukokuun puolessa välissä, ja tuli vissiin kakkoseksi semmoisessa kategoriassa kuin General Business, Nonfiction, whatever, ja oman vähän kapeamman sektorinsa voitti, että siinä mielessä meillä on hyvin mielenkiintoinen kirja käsillä, ja Jarkko on siinä mielessä mielenkiintoisessa vaiheessa, että epäilys ja toive on, että se sunkin ajatukset jopa muotoutuu kirjan muotoon, eikö niin? Että semmoinen mahdollisuus on. No tässä on vahva tarkoitus saattaa se ajatusmaailma sitten ihan kirjan muotoon ja viitekehyksen kautta tosin, mutta näin on tarkoitus. Miten tämä kirja tavallaan istuu sun niin kuin bisneskirjan lukemiseen oliko niin kuin helppo nähdä, että otsikko jo oli riittävän kiehtova. Mitä tästä kirjasta niin kuin sulle jäi käteen? No joo, se mitä tällä hetkellä itse työstän on tosiaan yrityksen strateginen uusiutuminen. Ja hyvin pitkälle se pohjautuu siihen, että miten uusiudutaan asiakasymmärryksen kautta, tärkeimpien asiakassuhteiden kautta ja niiden kehittymisen kautta. Mutta toisaalta myös siihen, että miten ymmärretään markkinoita, miten tunnistetaan uusia liiketoimintamalleja ja uusia markkinoita. Ja sen pohjalta sitten arvioidaan tai arvotetaan näitä kahta mahdollisuutta. Ja miten yritys oikeasti pystyy tekemään sen arvottamisen, miten se osaa ajoittaa uuden liiketoimintamallin lanseeraamisen, miten se varmistaa, että se onnistuu. Tämän tyylisiä asioita on siinä minun tarkastelussa. Ja siinä mielessä tämä kirja sopii aivan älyttömän hyvin siihen. Siinä tuotiin tällainen nelikenttä tai neljän modulin viitekehys, jossa tarkastellaan, miten bisnesmalleja sitten luodaan. No, se on aika jännä, että kun meillä on nyt ollut sinisen meren strategia, niin nyt meillä on sitten tämmöinen white space, joka on periaatteessa tarkoittaa sitä tyhjää tilaa, joka on otettavissa. Se menee. Joo, sehän tässä kirjassa se määritettiin niin, että white space on se alue, jossa on uudet asiakasryhmät tai sitten olemassa olevat asiakkaat, joita palvellaan hyvin niin kuin erityylisellä tavalla. Ja tavalla, johon yrityksellä silloin ei ole niitä kyvykkyyksiä vielä valmiina. Joo, ja tämähän on mun mielestä siinä mielessä on hyvä kirja, että vaikkakin ne esimerkit, jotka täällä on, niin on niitä käytetään monessa muussakin paikassa, niin tämä on kuitenkin kirja, jossa siis lähdetään siitä, että A.G. Laffley, joka on Procter & Gamblein, taitaa olla pääjohtaja, niin joka on innovaatiogurujen guru, niin hän on jo kirjoittanut tämän esipuheen tähän, ja se johdattelee tietä sinne Procter & Gamble-maailmaan, mutta täältä löytyy muitakin esimerkkejä. Ehkä tästä esipuheesta sen verran, että siinä tietysti Procter & Gamblea käytettiin hyvin esimerkkinä, mutta ehkä semmoinen murros, mikä heilläkin on tapahtunut, on se, että perinteisesti on tehnyt hyvin itsenäisesti omassa tuotekehityslaboratoriossa näitä innovaatioita. Mutta nyt kun on vaihtanut strategiaa, niin siellä on niinku kolme kasvustrategiaa. Siellä on tämä, että kehitetään nykyistä retail-bisnestä, jatketaan sitä kehitystä. Toinen on sitten, että mennään globaaleihin, nopeasti kasvaviin, high-markin tuotteisiin. Ja sitten kolmas on vielä tämä, että halutaan vahvaa markkinaosuutta kehittyviltä markkinoilta. Ja hän toteekin tässä esipuheessa, että tämä ei olisi ollut mitenkään mahdollista tehdä niin kuin sisäisesti kehittää näitä kolmea kasvustrategiaa. Ja siitä sitten päästiin siihen, että heidän piti oikeasti avata tämä heidän innovointiprosessinsa tai toimintamallinsa, jolle tuli tämä Connect and Develop. Ja sen jälkeen se vaihtaisi, tai mitä se merkitsi sille yritykselle, merkitsi, että siellä oikeasti heidän ihan core tuotekehitysprosessi muuttui paljon. No. Ja siitä sitten hän käy läpi myös toisen tärkeän asian, että se tapa rakentaa niitä asiakkaan arvolupauksia muuttui siitä niin kuin tuoteominaisuuksista siihen asiakkaan kokonaiskokemuksen
tarkasteluun. Tietysti tämä on sellainen aihe, jota on jo pidemmän aikaa käsitelty monessa yhteydessä, mutta hän toi kyllä minusta hirveän hyvin niin kuin esille ne muutokset, mitä se tarkoitti ja myös sitä, että sitä nykybisnestä pitää pystyä katsoa uusin silmin, pitää pystyä haastamaan, pitää ymmärtää markkinoita ja asiakkaita eri tavalla kuin aikaisemmin. No. Jos tästä kirjasta nyt niin kun pitäisi poimia yksi asia, niin oliko se ne yritysesimerkit vai onko se nelikenttä vai mikä suhun tehosi tässä? No musta siinä on niin kun ehkä se nelikenttä on hyvä, mutta loppujen lopuksi se on aika simppeli, että jotta sen saa elämään, niin se vaatii niitä esimerkkejä. Että sen nelikentässä on ne tärkeimmät asiat on se asiakkaan arvolupauksen muodostaminen. Toinen on sitten tämä profit-formula, joka on oikeastaan niin kuin ansaitamalli kautta kustannusmalli, jossa pitää katsoa, että sen uuden idean pitää olla sellainen, että se tuottaa 3 vuodessa tarpeeksi voittoa, jotta se on kiinnostava. Mutta sitten mennään siihen ehkä päätöksentekoon. Nyt tulee ehkä monta tärkeää pointtia keskeltä, jos tuntuu, että tulee liikaa. Mutta se päätöksenteko, että se pitää pystyä tekemään se päätös ilman, että sanotaan nykyliiketoimintaa suojellaan liikaa. Aivan. Ja sen jälkeen, kun se päätös on tehty, sitten mennään siihen, no miten se saadaan se toimintamalli. Integroidaanko se nykybisnekseen, lanseerataanko uusi, miten luodaan sinne se haluttu yrityskulttuuri. Ja nämä oikeastaan tulee elämään sitten näiden niin kuin esimerkkien kautta. Joo, koska tämähän on mun mielestä tässä niin kuin kannessakin luvataan, että on niin kuin for growth and renewal, eli kyllä, tavallaan täältä niin kuin ei unohdeta vanhaa pohjaa, josta lähdetään liikkeelle. Tämähän on mielenkiintoinen tämä Mark Johnson sinänsä, että se vaikuttaa sellaisessa firmassa kuin Insight. Ja se on yksi näistä mun mielestä niin kuin aika fiksuista ajattelijoista tässä niin kuin innovaatio laajasti käsitettynä spaceissa. Taitaa olla niin kuin vahvasti linkittynyt tuonne Clayton Christensenin ja Harvardiin. Ja siellä on sitten tämmöinen toinen kaveri kuin Scott Anthony, joka on siinä samassa firmassa. Että ne on niin kuin tosi osaavia. Se, mitä mä vielä tähän, niin kun nyt ollaan livenä, niin mä annan sulle mukaan tämmöisen toisen kirjan, joka on vähän sama asia, mutta hyvin eri lailla nidottu ja ladottu ja rakennettu, mutta on tämmöinen Business Model Generation. Ja tämä on tuon Alexander Osterwalderin ja Eve Pigneur, ehkä noin lausutaan, niin niiden kirjoittava kirja, ja tämä niin kuin lupaa niin kuin tässä mallissaan, että you're holding a handbook for visionaries, game changers and challengers striving to defy outmoded business models and design tomorrow's enterprises. Ja mun mielestä näissä molemmissa on se juju on se, että niin kuin business model innovation on niin kuin kaikkien innovaatiojuttujen äiti. Mm-hmm. Että mä sanoisin, että tämä on paljon tyypillisempi kirjamalli. Niin kuin, tämähän on kirja, joka voi lukea ja niin kuin kannesta kanteen. Tämä on taas sitten hyvin erilainen, että mä annan sulle tämän luettavaksi. Voi olla, että palataan tonkin kirjan ympäriltä tänne MC Reitsiin. Tänään on siis studiossa ollut Jarkko, ja kirjana on ollut Seizing the White Space, Mark W. Johnson, ja mä toivon tietysti, että tämä palvelee vähän sunkin omia kirjoittajaura-ajatuksia, ja ilman muuta viimeistään sitten palataan tänne studioon, kun sun kirja on tullut. Tehdään näin. Hyvä, kiitoksia. Kiitos.